Moi. Tervetuloa mielihetkeen. Mielen pelikentällä on 4 aluetta, joista musta on se kaikkein, no se synkin alue. Se on se niin sanottu demotivaation alue, joka tarkoittaa sitä, että meillä ei ehkä ole hirveästi energiaa tai innostusta olla kauhean aktiivisia. Ja ne tunteet ja tunnesävyt, jotka ohjaa meidän toimintaa, on aika synkkiä. Sinne mustalle alueelle kuuluu sellaiset fiilikset kuin että esimerkiksi, että me tullaan välinpitämättömiksi tai me kyynistytään tai me ruvetaan kyseenalaistamaan esimerkiksi oman työmme arvoa tai sitä, että vastaako tämä työ mun arvojani, onko täällä merkitystä, mitä mä teen, huomaaks kukaan, mitä mä täällä teen. Sinne mustalle alueelle kuuluu myös uupumus, joka on sellaista kognitiivista uupumusta, eli sellaista väsymystä ja kuormitusta, joka ei oikein tunnu helpottavan vaikka lepää. Sitten sinne kuuluu pahimmillaan tietysti ihan masentuminen, uupuminen, depressio, burnout. Mutta tämä mustakin alue, vaikka se kuulostaa kurjalta, niin se on ihan inhimillinen alue ja me kaikki vähintäänkin kävästään sillä alueella aina silloin tällöin. Ja se on ihan ok, koska kaikki tunteet kuuluu ihmisyyteen. Eli se, että joskus tuntee olevansa siellä mustalla, niin se ei haittaa. Toki sitten, jos on pitkittyneesti siellä, niin sitten kannattaa miettiä, mistä ehkä kannattaisi pyytää apua. Yksin ei kannata kaikesta selviytyä. Mutta jos huomaa olevansa siellä mustalla alueella, vaikka silloin, että on huono päivä jotenkin, tai on kuormittunut, tai on jotenkin ankeeta, niin silloin sitäkin voi kuulostella ja sitten miettiä, että miten mä voisin kannatella itseäni tässä mun hankalassa tilanteessa. Ja tehdään siihen liittyen pieni mielihetkiharjoitus. Eli ota hyvä asento, suorista vähän selkää, voit mieluusti vähän pyöräyttää hartioita. Ja sitten sulje silmät ja hengittele vaan ihan kaikessa rauhassa. Ja anna hengityksen soljua omassa tahdissaan. Tämä ei missään tapauksessa ole mikään suoritus tai hengitystekniikkaharjoitus. Joten sun ei tarvi siitä ottaa paineita, että miten tämä nyt menee. Vaan oon vaan tässä ja kuuntele ohjeita ja kuulostele itseäsi. Ja tunne, miten hengitys soljuu omalla painollansa sisään ja ulos. Ja anna itsesi asettua siihen sun omaan kehoon ja tähän hetkeen. Anna itsellesi lupa olla vaan. Ja sitten voit miettiä jotain sellaista tilannetta, jolloin sä oot ollut siellä mustalla. Tai jos ehkä nyt on joku sellainen olotila päällä. Niin mitä se tarkoittaa sulle? Mitä tunteita sulla on silloin läsnä? Oot sä surullinen tai yksinäinen tai ahdistunut? Pystytkö sä nimeämään niitä tunteita, mitä sulla kuuluu sinne mustaan aukkoon? Ja myös miltä keho silloin tuntuu, mitä keho sulle viestittää, kun sä oot tässä mielentilassa. Ja mitä ajatuksia sulla yleensä mielessä kulkee silloin. Ja voitko vaan kuulostella ja tunnustella niitä kaikkia ja antaa niiden olla sellaisina kuin ne on. Yhtään arvostelematta itseäsi tai tuomitsematta itseäsi siitä, että sä koet tällaista mustaa olotilaa. Se, mitä me koetaan, se tapahtuu jo. Se on jo. Ja silloin oikeastaan se tärkeämpi asia onkin se, että miten mä voin kannatella itseäni, kun mulla on nyt hankalaa. Niin mieti nyt, kun sä oot tunnistanut, minkälainen olotila sulla kuuluu sinne tai liittyy siihen mustaan alueeseen, niin mikä voisi olla joku yksi asia, jolla sä voisit helpottaa sitä mielentilaasi ja sitä olotilaasi juuri silloin, kun sulla on hankalaa. Minkä yhden asian voisit tehdä mielesi hyvinvoinnin puolesta silloin, kun sulla on hankalaa?
Se voi olla joku ihan konkreettinen teko, tai se voi olla joku ajatus tai asenne. Esimerkiksi se, että mitä sä haluaisit silloin kuulla, kun sulla on vaikeeta. Ja voisitko sanoa sen itse itsellesi? Silloin kun me ollaan siellä mustalla alueella, niin siellä voi olla vaikeaa katsoa kovin pitkälle tulevaisuuteen. Sen takia se riittääkin, että siinä hetkessä on itsellensä lempeä. Ja juuri siinä hetkessä auttaa itseänsä edes yhdellä pienellä asialla. Se on jo tosi paljon. Niin katso, pystytkö sä tunnistamaan jonkun yhden asian, jonka sä voisit ottaa mukaasi tästä harjoituksesta ja ehkä muistaa sitten seuraavan kerran, kun sulla on musta hetki. Ja sillä tavalla pitää huolta itsestäsi hyvinä ja huonompinakin päivinä.